Moi taas! Tänään istutaan Keilasatamassa Jarkko Kurvisen kanssa. Lämpimästi tervetuloa. Kiitoksia. Sä oot kirjoittanut muutama vuosi sitten kirjan mielipidejohtajuudesta, jota sivutaan myös tässä sun uusimmassa B2B-markkinoinnin ja myynnin pelikirjassa. Kyllä. Kerro vähän, mitä on mielipidejohtajuus? Joo, no mielipidejohtajuushan on asema, että mitä niin yrityksissä tavoitellaan, kun halutaan ottaa se oman toimialan suunnannäyttäjän rooli. Eli semmoinen, joka vähän raottaa sitä huomisen sumuverhoa. Mielipidejohtajana, niin sehän ei ole asema, että mihin julistaudutaan, vaan se on sellainen, mikä ansaitaan. Ja se ansainta lähtee siitä, että kun sä mietit niin asiakkaiden ongelmia omien sijasta. Eli sä oikeasti lähdet tuomaan niin lisäarvoa sille koko toimialalle, sä lähdet viemään sitä toimialaa eteenpäin. Sä esimerkiksi, niin kuin, mä käytin kirjassa esimerkkinä vaikka Fondia, että nehän lähti niin raivokkaasti uudistamaan koko lakialaa sillä, että ne käytännössä katsoja uudisti niiden palkkiomalleja ja teki palvelusta paljon helpommin lähestyttäviä ja pystyi vähän niin kuin laajentamaan sitä palveluiden ulottuvuutta, että ketä kaikkea he pystyivät auttamaan ja tekemään sen niin kuin helpommin saatavaksi. Niin moni näki, että ne oli esimerkiksi oman toimialansa uudistajia. No vastaavasti vanhempi esimerkki Suomesta, niin F-Securen Mikko Hyppönen on hyvä esimerkki. Hänhän on 90-luvusta lähtien ollut niin kuin tietoturvan sanansaattaja. Häntä haastatellaan kansainvälisesti ihan siitä, että hänet nähdään tietyllä tapaa puolueettomana asiantuntijana ja sellaisena, että jolla on sanottavaa, että mihin tietoturva-ala menee huomenna. Et silloin ei missään nimessä ole tuotteet ja palvelut se pääjuttu, vaan koko niin kuin se tietoturva-alan kehitys. No, miten yritys voi lähteä tavoittelemaan tällaista mielipidejohtajaa? Alkuhan se on todettava, että Suomessahan ei ole mielipidejohtajia jonoksi asti. Se on monella, että yrityksellä saattaa strategiakalvoissa lukea, että halutaan olla oman toimialamme mielipidejohtaja. Mutta usein se kuitenkin latistuu siihen, että se nähdään niin kuin vaan naamioituna myyntipuheena, että tehdään joku mukatutkimus ja sitten niin kuin räpätään sen ympärillä, tehdään joku tapahtumakiertue ja kuitenkin naamioidaan se myyntipuhe siihen, että oikeasti oltaisiin asiantuntijoita. Kun todellinen mielipidejohtajuus, niin sehän vaatii sitä, että sä oot oikeasti niin kuin kova luu, että sulla on näkemyksiä ja kokemuksia, että millä sä oikeasti niin kuin pystyt tuottamaan mulle sitä arvoa. Mm. Niin se tarkoittaa, että sulla on oikeasti niin kuin väkevä näkemys siitä, että mihin tämä toimiala on menossa ja sä mielellään teet siihen vähän rinnalla tutkimustyötä tai tulkitset muiden tutkimuksia ja näet siitä, että mihin oikeasti ollaan menossa. Eli sä oot käytännössä katsoen, sun yrityksen pitäisi omalla niin kuin aktiivisuudellaan olla toimialalla se, joka raottaa huomisen sumuverhoa. Ja tämmöinen tekeminen, niin siis sehän on strateginen aloite ja se vaatii silloin valtavat resurssit. Eli semmoinen, että tehdäänpä pari blogipostausta, niin sillä ei pääse puusta pitkällä, vaan käytännössä katsoen parhaimmillaan se näkyy, että sä teet tutkimustöitä, sä teet mahdollisesti kirjoja, sä puhut siitä aiheesta joka puolella. Ja se ei ole nimenomaan niin kuin myyntipuhetta, vaan se on sitten, että sä oikeasti oot niin kuin avaamassa näkemyksiä ja viemässä alaa eteenpäin. Tähän näkyy myös, että mediassa haastatellaan usein, koska sut nähdään, että sä oot sen toimialan kiistaton asiantuntija. Ja kuka sitten ylentää mielipidejohtajaksi? Mä sanoin, että kun mielipidejohtajuus ansaitaan, niin silloinhan se näkemys tulee sekä sun asiakkailta, tyypillisesti myös kilpailijoilta, medialta ja muilta sidosryhmiltä, että ketkä sillä toimialalla toimii. No, miten näet, että sosiaalista mediaa voidaan hyödyntää tänä päivänä tässä mielipidejohtajuudessa? Mä käyttäisin tässä hyvänä esimerkkinä esimerkiksi Kotipizzan toimitusjohtaja Tommi Tervasta. Ja hänhän on siitä poikkeuksellinen kaveri, että hänhän päivystää Kotipizzan Twitteriä myös itse. Ja hän on sanonut, että hänellä on vahvin kannuste siinä, että hän pääsee siinä niin kuin asiakkaisiin parhaiten kiinni. Hän tietää, että mitä loppuasiakkaat ajattelee, mutta samaan aikaan hänellä on näkemystä siitä, että miten kotipizza yrittäjillä menee. Ja että hänellä on koko ajan niin kuin asiakkaan pulssilla niin sanotusti niin kuin sosiaalisen median kautta. Ja. Kun sosiaalinen mediahan on tänä päivänä kuitenkin sosiaalinen CRM, niin sitä kautta. Mutta mä tiedän myös, että tämä sosiaalinen media itsessään, niin se pelottaa monia. Ja ajatellaan, että se on hirveä vaiva. No, mä sanon, että tänä päivänä, kun se paraskin asiantuntija häviää sille keskinkertaiselle, jos se keskinkertainen vaan jättää itsestään merkityksellisiä jälkiä, niin mä kerron tähän analogisen esimerkin, että mikä mun mielestä auttaa yrityksiä niin kun lähtee tavoittelemaan mielipidejohtajuutta. Se on niinkin vanha esimerkki kuin katolinen kirkko.
Se on meidän jäätävä hyvä esimerkki siitä, että silloin kun katolisen kirkon valtakaus alkoi, niin eihän silloin ollut internettiä. Niillä on vain jäätävä hyvä henkilöbrändi nimeltä Paavi. Kaveri kupsahtelee parin 30 vuoden välein, mutta viitta sovitetaan aina niin kuin uudelle kaverille ja se perii kaikki ne valtaoikeudet ja sen henkilöbrändin hienot puolet. Ja nyt esimerkiksi tämä tuorein Paavi, niin siis sehän on tuonut ihmisyyttä kirkkoon niin sanotusti. Eli että se on saanut lämmitettyä myös monen semmoiseen mielet kirkkoa kohtaan, että mitkä on jo ehkä etääntyneet siitä. Mutta jos ajatellaan sitä valtakautta, että milloin katolinen kirkko lähti leviämään, niin nehän on aina käyttänyt aikakautensa parhaita maalaajia, kuvittajia, muusikoita, kirjoittajia. Ja jos mietitään, että miten se leviää, niin nehän on aina... Niin nehän pitää erilaisia asiakastilaisuuksia säännöllisesti parhaimmillaan joka päivä, mutta ainakin vähintään kerran viikossa. Kun ne on lähtenyt uusille markkina-alueille, niin nehän on katsonut sen paikalliset pakanatraditiot ja tuonut ne sitten omaa maailmaansa. Nehän on osittain osana tätä kampanjaansa tehnyt maailman myydymmän kirjan ja aina sitten sen mukaan käynyt saarnaamassa eri puolilla. Ja jos ajattelee tällaista tekemistä, niin niillähän on se valtava tunteenpalo siihen, niillä on yhteinen tarkoitus. Mm. Ja niin sitä yhteistä tarkoitusta, että ne oikeasti valjastaa sen koko työntekijämassansa ja asiakkaansa käytännössä katsoen viemään sitä ilosanomaa eteenpäin. Jolloin käytännössä katsoen se mielipidejohtajuus ei olekaan enää pelkkä yrityksen juttu, vaan käytännössä katsoen siinä saadaan levitettyä. Ja jos mietitte, että... Toi oli analogista aikaa, että ei ollut internetiä käytettävissä, niin kun tänä päivänä luottamuksen rakentaminen ei ole koskaan ollut näin edullista. Mm. Et nyt jos ajatellaan, että me ollaan täällä kolmeen Pekkaan tässä niin kuin haastattelussa niin kuin kaikkineensa, niin nyt tämmöisen videon avulla niin se tavoittaa satoja ihmisiä lisää. Eli käytännössä katsoen näillä tempuilla, niin me pystytään käytännössä katsoen laajentamaan meidän jakelua merkittävästi. Enää sun ei tarvitse tulla asiakastilaisuuteen, vaan sä voit webinaareen niin mennä toiselle mantereelle. Niin tämä mun mielestä kuvastaa, että jos katolinen kirkko onnistui siinä, niin mä en näe mitään syytä, että miksi nykyaikainen yritys ei pysty siinä, kunhan niillä on vaan väkevää sanottavaa ja ne oikeasti miettii asiakkaan liiketoimintaa eikä omaansa. Jarkko, kiitos paljon käynnistä. Täällä oli mukava olla. Kiitoksia. Kiitos.